Seuraavaksi pitäisi miettiä tapaa, jolla käynnistetään peli. Eli jos pelataan useamman kerran ja vene jää tänne laituriin, miten nollataan pisteet ja miten päästään tänne takaisin. Ja aloitetaan taas tällä tapahtumalla, koska nyt ohjelma haluaa kuulla, mitä käyttäjä tekee. Ja valitaan vaikka välilyönti. Ja ensimmäiseksi meidän pitäisi palata tähän alkupisteeseen. Ja tästä näemme, että missä se on suunnilleen. No, se on miinus 200 ja miinus 100. Eli liike tai sijainti menee sijaintiin miinus 200 ja miinus 100. Ja lisäksi osoitetaan oikealle, eli suuntaan 90 astetta. Pisteitä pitäisi myös nollata tai lisätä johonkin arvoon, koska näistä aina vähennetään, niin asetetaan pisteet vaikka 100. Eli nyt kun haluan aloittaa pelin, painan välilyöntiä. Pisteet menivät tuohon 100 ja voimme aloittaa. Ja tässä ne vähenevät joka kerta. Eli nyt tämä myös toimii halutulla tavalla.